Hei, yritän tässä palautua eilisestä reissusta. Kello 1:50. Koitan tässä syödä ensimmäistä ateriaa riisimuroja. Pitäisi tehdä lihasoppaa. Tänne. Mulla on se marlijuissi, lohikärme, hedelmä. Mä en oo tiennyt ennen, että lohikärmet on hedelmiä. Mä oon luullut aina, että ne on semmosia satuolentoja. Nyt sain tämän jauhelihakeiton tulille. Laakerilehtiä pitää lisätä muutamaa vielä siihen ja parit musta pippurit. Ehkä niinku kaupungin paras lihasoppa. Tässä on jälkiruuat sitten. Eilen tein vähän iso karkkipussi, innostusin. APC:llä vähän väsyneenä tekemään ostoksi. Kello on mitä se on, kun sä katot tän video. Nyt ollaan toivuttu. On lihasoppoa ja kohta Jukka poikaa kahtomaan. Se on 9, niin saa nähdä kerkeekö. Ei sitä kereetty bussin, kun katsoin ne väärin, mutta seuraava tulee 10 minuutin päästä. Et jos siihen nyt kerkees, kun tässä jo pysäkillä. Oo, on täällä ihan meiningit. Siellä tulee autokin päälle näköjään. Mikä? Häh? En tiedä. Pääsee, kun herra kyynärpää puhuu. Na na na, saksofoni. Elämäsi somista, niin kuin enkeli tekee, haamon antaa mie... En minä sitä tuomitse, älkää huolella. Sansen kurvio, hei se pöliini. Tää on sulle tää biisi, ei, ei, ei. Kun eka kerran me tavattiin hipsiks, enpä ois sitä arvannut, että susta tulee mun siideripissis, ja mä haluan vaan sit. Kun toka kerran me tavattiin pohjus, silloin aloin jo. Koko maan teki niitä sen sua ennen. Tämä koetin sulle kertoa se. Voi pojat, me ollaan reinattu. Onks teidän vakaa olo? Tuhki olo. On sun tukeva olo, Kuopio. Nyt mennään. Sanon, että miten työ vaihtuu viimeiseen. Mitä silloin lähtee mukaan, kun mä menen? Kun mussa ei oo mitään, mussa ei oo mitään muuta. On vielä samanlainen, sama mieli, sama sydän, sama voima. Se meni koko lailla. Kymmeneltä sussuu ja neljältä pilveen, se on sellainen reikien miehen maanantai. Viideltä isä ja kuudelta pizzaa, se on sellainen reikien miehen lauantai. Ihmisryysis alkaa muistuttaa jo Alanian toria. Eturivissä messin keikkaa. Rossissa. Minä tiedän.
Ja nyt ne kädet ylös, koska illan huipentuma on todellakin tulossa. Jos te olette hyvässä fiiliksessä, niin lupaan teille sellaisen shown, että ette ole tänä vuonna kertaakaan nähneet. Tietää mitä haluu, onks se sinä vai minä? Mä en tajuu, sä oot mua.